in the land of 1,000 lakes, and where the epic tales of the Kalevala speak of heroes, the new legend quietly unfolds within the hallowed halls of Messukeskus. Here, three enigmatic figures, known only as Mitta, Tikku, and the Nameless One, embark on their determined nightly quests. What magic do they weave in this storied venue? Messukeskus on vilkkain ja edistyksellisin messukeskus ja kokouskeskus Suomessa. Tapahtumapaikassamme järjestetään monipuolinen valikoima tapahtumia, kuten suuria teollisuus- ja teknologia-alan messuja, kulttuurimessuja ja jopa sisätiloissa pidettäviä ratsastuskilpailuja. Ja juuri siksi tarvitsemme skaalautuvan järjestelmän, joka toimii erilaisissa ympäristöissä. Tämän takia valitsimme Lionel lattiamerkintäjärjestelmän. My job is to operate the robots and ensure they don't plot against us. So far, so good. They operate extremely fast and accurately, almost like Raikkonen, but more talkative, especially Mitta over here. Ennen Mitan, Tikun ja nimettömän saapumista yömme, ne olivat vähintäänkin luonnetta kasvattavia. Urakoitsijoiden piti valmistella ja varmistaa, että lattiat ovat täysin tyhjät. Tämä vaati pyhimyksen kärsivällisyyttä ja poikkeuksellista kyynärvarsien kestävyyttä. Sitten tuli teippi kilometreittäin, kiinnitettynä käsin. Väsymys ja myöhäiset yöt eivät tehneet hyvää moraalille ja työhyvinvoinnille, joten johtomme kääntyi August Roboticsin puoleen pyytäkseen apua. They handle the entire floor mark in scope, which means our contractor crews can build the best shows possible. So far, all our Lionels have delivered all jobs on time and without any major issues. Vaikutus on ollut merkittävä. Aikapaine on helpottanut huomattavasti. Siivous on helppoa, lattiat vain mopataan koneellisesti kuten yleensäkin ja olemme valmiita seuraavaan tapahtumaan. One of the biggest benefits is being able to mark several shows in advance. Mitta, Tikku and the Nameless One can churn through layouts back to back. This has improved our scheduling and forecasting. We can now plan weeks ahead, not just day. Ja lopulta nämä toiminnalliset tehostukset tarkoittavat, että voimme järjestää enemmän tapahtumia vuodessa. Mitta, Tikku ja Nimetön eivät vain maalaa osastomerkintöjä, vaan parantavat koko toimintaprosessia. We have been blown away how easily we have adopted this advanced autonomous technology and made it part of our workflow. Mitta, Tikku and the Nameless One are truly part of the Messukeskus team now. And so new legends are born in the land of heroes.